Rakkaat katsojat, ei vaiskaan huhu kuuluu Halloweenin, hou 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 kuuluu joulukalenterin. Ja tänään onkin sitten jo 13. luukku auki. Nyt on sunnuntai ja nyt on taas vähän tämmönen erilainen luukku, koska sunnuntaihan on mukava päivä, kun on vapaa päivä useimmilla, tai joillain on, joillain ei. Mutta niin kuin sunnuntaina voi useimmilla olla aikaa lueskeluun. Tänään käydään Videospace Vilhon kirjahyllyn kimppuun sitten. Mä en ole todellakaan kauheasti aikaisemmin puhunut mitään mistään kirjoista, mutta kyllähän mulla pieni kirjahylly on. Eikä se ei muuten kauheasti edes näkynyt näissä missään videoissa, mutta ei se nyt mikään kauhean iso ole, mutta niin kuin tässä tulee sitten tämmöistä niin kuin leffakirjallisuutta sitten Aimo Annos. Eli tässä jaksossa mä koitan käydä tämän aika nopeasti läpi, koska niin kuin siis siellä on kuitenkin jonkun verran tavaraa, että niin mä en nyt kauheasti paneudu. Te voitte vaikka kommenttikentässä sitten kysellä lisää, jos joku tietty teos kiinnostaa. Mutta aloitetaanpas tästä oikein ihan oikein romaanilla. Hei, kuulkaa, tää mä sain tuolta Simolta, parasta asiaa Simolta sain tämmöiset yllätyslahjaksi Tappajahai, Peter Penklöyn alkuperäinen Tappajahai-kirja, jossa on kaikki nämä typerät rakkaushommat ja mafioosot sitten tässä mukana. Sehän on tosi paljon se leffa on virtaviivasteittu tästä. Mutta en ole siis kerennyt lukeen, Simo, jos mietit sitä, tai kuka tahansa miettii, mutta niin kuin varmasti jossain vaiheessa. Mutta joo. Hei, edellinen kirja, mitä mä luin tällä kertaa, tai siis parhaillaan mä luen kirja Alienin tekemisestä, minkä mä oon esitellyt aikaisemmin, ja myös minkä mä sain mustalta leskeltä, myös senkin sain lahjaksi ton Robocop Making of-kirjan. Sitäkään ei tässä videossa käsitellä, koska niin kun mä oon sen aikaisemmin käsitellyt, mutta siis tietäkää se, että Alienia mä luen, ja niin Robocop on seuraavan. Mut anyway, tää oli edellinen, mitä mä luin, Joseph E. Stiglitz, kansantaloustieteen Nobel 2001 vuodessa, globalisaation sivutuotteet. Eli tää oli tämmönen, tää on just tätä hipsterimeininkiä tässä. Tässä siis niinku kritisoidaan tätä tämmöstä IMF-politiikkaa ja tämmöstä. Eli mä yleensä siis, jos mä luen jotain, niin mä harvoin luen tämmösiä mitään romaaneja. Poikkeuksia toki on. Mutta niin kuin, jos mä luen jotain, se on jotain tämmöistä faktakirjallisuutta leffoihin liittyen, tai sitten niin kuin tämmöisiä yhteiskunnallisia asioita. Tää oli ihan hyvä, suosittelen, jos tommoset aiheet, IMF, kehitysmaat, maailmanmarkkina, tämmöinen taloushomma, niin kiinnostaa. Ei välttämättä kaikkia kiinnosta. Mutta sitten tähän itse kirjahyllyn sisältöön. Tässä on vanha kirja, mikä meikäläisenä on ollut hyllyssä vaikka kuinka kauan. Action! The Action Movie A to Z. Mä en yhtään muista, mistä mä sain tän. Tää saattoi olla jonkun joululahja jonain vuonna. Mutta siis tässä on sitten niinku lyhyitä arvosteluita kaiken näköistä action-filmeistä. Jutke Dredd näyttää olevan Judgment Night ja Posse, Poliistoria ja tämmöistä kamaa. Ja selvästi tämän kirjan kirjoittaja, tää Marshall Julius, on suuri Robocop-fani, koska hän viittaa siihen useampia kertoja. Oon joskus siis aikaa sitten lukenut, ja tää on ollut varmaan niinku 20 vuotta meikäläisen hyllyssä, semmonen action A to Z. Sitten WC:ssä. Tää on ollut WC:ssä vaikka kuinka monta vuotta, mutta se ei ole enää WC:ssä. Tää on kärsinyt suihkukosteudesta. UFOja näkyvissä, K. Gösterén. Täytyy sanota, en ole lukenut tätä tämmöstä paskaläjäkirjaa. Siis tää on hirveä, tää on just tämmöstä foliohattuja. Siis tää on typerästi kirjoitettu. Täällä on koko ajan tämmöisiä kysymysmerkkejä, huutomerkkejä, niin kuin, että niin, oliko, niin kuin, mitäs tästä sanot, niin kuin, että mitäs tän selität ja tämmösiä. Niin kuin, tämmönen justiin UFO-äijä, mikä selittää UFO-ilmiöistä. Mutta niin kuin, hauskaa kalkkuna lukemista kyllä, että tykkään UFO-kirjoista. Sitten hei, klassikkojen klassikko, elokuvan ennakkotarkastuksen tulevaisuus. Eli tää on toi Dark Fantasyn toimittama kirja. Tää on selkeästi, tää on ajan patinaa kärsinyt. Tää on ollut ahkerassa lukukäytössä ja 96 vuodelta on tämä kirja. Tässä on tämmösiä seminaareja, transkripteja eri seminaareista, mutta se suola tässä kirjassa on Valtion elokuvatarkastamon kieltämät elokuvat 1920-1996 lista. Eli tässä on ilmeisesti kattavin lista Suomessa kielletyistä elokuvista. About ne kaikki sitten on tästä. Tai siis on.
Että tämä on hyvin toimitettu kirja. Siis Elonetistahan sä nykyään näet kielletyt elokuvat, mutta niin kuin ei läheskään kaikkea. Että mä oon koittanut tuonne Videospaceen rakentaa sitten tämmöistä Suomessa kiellettyjen listaa. Mutta tota noin, niin se ei ole, se on kaukana tämän kattavuudesta kyllä tästä. Että juu, jos tää löytyy joskus Divarista, niin ilman muuta ota haltuun. Sitten hei. Klassikko setti ja videoopas 95 ja alkuperäinen videoopas. Eli tässä on 6000 videovilmiarvostelua ja tässä on 8500 tässä 95 laitoksesta. Mä muistan joskus kiluna, niin mä lainasin kirjastosta tämän videoopas ja mä luin oikeasti koko kirjan. Tai ainakin, en mä varmaan jokaista arvostelua lukenut, mutta niin kun otin aina ylös, että tota... semmoisia filmejä, mitä pitää katsoa, ja yllättävän moni niistä oli näitä pommin filmejä, mitä tässä aina tämä kirjan kirjoittaja sanoo. Esimerkiksi otetaan tästä Ninja-opisto, 1989 toimintakomedia, Niko Mastorakis, K14, mun mielestä se on kyllä K16, se on vajaa älyinen ja typerän, Miten mä osuinkin tähän meidän niin kuin monesti lainattuun arvosteluun? Joo, siis tätä ollaan kavereiden kanssa lainailtu monta kertaa tätä arvostelua. Vajaa älyinen ja typerän väkivaltainen tarina Beverly Hillsin Ninja-opistosta, minne ilmoittautuu sekalainen ääliöporukka miimikosta Bond-kopion, pommi. Siinä oli tää sun arvostelu. Mutta siis toi typerän väkivaltainen, se on kyllä niin kuin hyvä arvosana elokuva. Ja sit mun pitää lukea, että tää on ihan mahdotonta, tää New Yorkin tuhon jälkeen vuonna 2011, jos mä löydän sen. Siinä on, no en mä sitä nyt ala tässä, mutta niin kuin siinä lukee, mun mielestä se lukee katselukelvoton räkäklimppi. Onpa ikävästi sanottu, niin kuin, siis come on, siinä on monta, kymmeniä ihmisiä tehnyt paljon duunia niin kuin tämän elokuvan eteen, ja sitten sehän kriitikko tulee sanomaan, katselukelvoton räkäklimppi, fuck that. Hei, sitten Raulin suosituksesta, ostin huuto netistä, outoja tarinoita, tavallisuudesta poiketakseni kuitenkin ostin sitten niin kuin romaani, mutta tässä on siis alkuperäinen The Thing-novelli on tässä. John W. Campbellin Olento, jonka pohjalta Howard Hawks ja John Carpenter tekivät legendaarisen elokuvansa. Luin tämän ja siis kyllähän tämä poikkeaa tosi paljon kumpastakin versiosta tämä The Thing-kirja, mutta niin kuin hyvä science fiction tarina ja näitä muita mä en ole lukenut tässä, mutta tämä on ilmeisesti ainoa painos suomennoksesta tästä The Thingistä, joten se on ihan ansaitsee paikkansa elokuvafanin kirjahyllyssä. Sitten rakkaan ystäväni kirja Annukka Salma on kirjoittanut tämän Faunoidit-sarjan. Mulla oli muistaakseni toinenkin Faunoidi-kirja täällä kyllä hyllyssä. Joo, nämä on Faunoidi-sarjasta. Mulla on Pira ja Kuiska ja Harakan loukku, mutta nämä kumpikaan ei taida olla alkuperäisiä kirjoja. Mä joskus aikanaan pääsin lukemaan oikein käsikirjoituksesta, siis kauan ennen kuin tämä oli julkaistu edes tämä ensimmäinen kirja, niin pääsin lukemaan sen. Ja joo, Annukka Salma on kirjoittanut muutaman tämmöisen. Nämä on ilmeisesti, tämä Faunoidi-jengi on nuorison keskuudessa, ymmärtääkseni, ihan suosittu kyllä. Faunoidi. Sitten hei, Cannibal Holocaust, The Savage Cinema of Ruggero Deodato, siirryttiin Faunoidesta sitten vähän rajumpaan tavaraan. Kyllä, tässä on paljon hienoja illustreittoreita, illustrations täältä. Ruggero Deodato on vilimeistä sitten. Hieno. Ja hyviä haastatteluja ja kuvia oli tässä. Muistaakseni ostin tuolta harvinaisten DVD-myyntipalstolta tämän Cannibal Holocaustin. Hyvä kirja. Sitten mä ostin Kirppikseltä. Ui, vittu Stanley motherfucking Kubrick. Tää oli oikein hyvä. Tässä on paljon hyviä tämmöstä arkistokuvaa. Stanley Kubrickin leffoista ja näitä sen alkuperäisiä näitä lehtikuvia, mitä se otti ennen kuin se tuli niin kuin filmin tekijäksi. Tän oliko se peräti, taisi olla 5 € jostain Kirppikseltä ja tosi hyvä kuntoinen kirja ja oikein antoisa kirja, että niin kuin tää oli hyvä teos kyllä tää. Stanley Kubrick, The Complete Films. Sitten joku tämmönen, Zagat, The World's Best Movies. Mä en tiedä, mistä mä oon tän saanut, onko mä ikinä edes lukenut, mutta otetaan tästä.
Mystic River, directed by Clint Eastwood, with Sean Penn, Tim Robbins, Kevin Bacon. Lots of angst and anger lie beneath this bleak tale of childhood buddies reunited as adults in the aftermath of a murder. No niin, täällä on sitten hyviä filmejä. Täällä ei varmaan ole niinku katselukelvottomia räkäklimppejä niinku videoppaa näin ja sanois. Sitten peräti kaksin kappaleen. Legendaarinen Palkeisen videouutiset numero 1. Numero 2 ei ikinä vissiin julkaistu, mutta täällähän löytyy niin kuin kaikkea näitä videovuokraamojen, tiedätkö, siihen aikaan julkaistuja leffoja niin kuin nätisti kategorisoituna. Esimerkiksi tässä alkaa sota-elokuvat jakso sitten. Että täältä on hyvä lähdetty, jos niin kuin etsiä sitten, niin kuin, jos etsii että jotain filmejä. Ainakin silloin ennen aikaa internettiä. Nykyään on Vix-galleria ja sitten tietysti Videospace, mistä löytää varmasti nuo, mitä tuossa kirjassa on, ja paljon enemmän. Eli tässähän lukee tämä takakansiteksti ja sitten on toi kuva. Mutta jos joku tarvii, niin mulla olisi kyllä 2, mutta ei toi mikään älyttömän harvinainen kirja kaiketi ole. Sitten tietysti Arnold fucking Schwarzenegger, Total Recall, The Arnold Schwarzeneggerin elämän kerta. Olen lukenut ja oikein hyvä. Vähän pettymys kyllä, että tässä ei kauheasti niin kuin, tässä enemmänkin keskitytään Arnoldin tähän poliittiseen uraan ja kehonrakennusuraan. Sen sijaan, että keskittyisi elokuvauraan, mutta kenties tässä on taustalla se, että niin kuin, nämä elokuvauraan niin laajalti jo, tiedätkö, niin kuin, laajalti dokumentoitu, niin tässä kerrotaan sitten tästä muusta. Oikein hyvä kirja ja inspiroiva kirja ennen kaikkea. Arnold on kuitenkin semmoinen henkilö, että se niin kuin kannustaa tekemään niin kuin omaa juttua ja huolimatta mitä se on, niin että vittu go for it. Että niin kuin kaikki muut yrittää sanoa, että vittu tosta tuu mitään, mutta Arnoldin mielestä niin sinä olet se, joka päätät ja se on hyvä oppi, mikä kaikkien kannattaa omaksua. Kyllä, hei, tästä tulee pitkä video, tästä tulee vielä puoleton tässä, mutta nyt on sunnuntai, niin on, teillä on aikaa, toivottavasti on aikaa katsoa. Ei mulla nyt kauheasti enää tässä ole, mutta niin kuin, hei, sitten vähän tämmöistä filosofiaa. Yuval Noah Harari, 21 oppia maailman tilasta. Tää oli oikein hyvä kirja. Missä olet nyt, homo sapiens? Yuval Noah Hararin ensimmäinen teos Sapiens kertoi menneisyyteen. Katsoi menneisyyteen syksyllä 2017 huomeksi ilmestynyt homo deus tulevaisuuteen. Uutuuskirja 21 oppituntia maailman tilasta on tukevasti kiinni nykyajassa. Teokseltaan Harari auttaa meitä hahmottamaan maailmaa, jonka ymmärtäminen on yhä vaikeampaa. Hyvin kirjoitettu takakansiteksti, koska tämä on just ajankohtainen. Tässä lukee, mitä Donald Trumpin nousuvaltaan merkitsee, mitä voimme tehdä epidemialailla leviäville valeuutisille. Erittäin ajankohtaisia aiheita. Entäpä kansainvälisen terrorismin? Kyllä, 21 oppituntia maailmantilasta. Itse asiassa nyt kun mä luin tätä ja katselen tätä, niin mun tekisi mieli lukea tää uudestaan, koska siis oikein fiksua tekstiä kyllä tässä tällä Hararilla, joka oli ilmeisesti israelilainen homosmies sitten joo. En nyt lähde enempää esittelemään aiheesta, koska en muista. Sitten hei, kyllä tämmönenkin löytyy, lastenkirja Ikiveljet, oi kuninkaan tekijä, mutta hei, check this fucking out, kukas se siellä, meikäläinen on lastenkirjassa, jos en väärin muista, tässä on mä, sitten mä olin muistaakseni vielä kuningaskin, vittu, missä se on? Vitun kirjo. Löydyn nyt vittu kirja. Tää oli joskus mun Facebook-profiilikuvana tämä kirja. Eli tää on Catsmatchin piirtämä lastenkirja. Tässä on myös äänilevy mukana. King of War, tai Ikiveljet. Ja tää on Samin tekemää musiikkia ja vitsi, tekisi mieli kuunnella tää. Tästä pitäisi tehdä oikein oma joulukalenterijakso kyllä. Eli tässä on King of War -musaan perustava tämmönen äänilevy. Ei ihan niin raisu kuin King of War. Ja sitten tässä on tosiaan tämmönen superhieno, sikahieno kirja, että
Catchmas voi varmaan kommentoida tähän, että mikä tämän tarina. Siis mä en edes muistanut, että tätä oli, mutta se löytyi mulle tuossa kirjahyllyn tuolta kirjojen välistä. Mutta hei, come on, Catchmas, avaa tätä vähän jossain vaiheessa sitten ainakin. Joo, sitten hei, taas kirppislöytöjä. John Landis, elokuva Hirviöt. Oi jui, tästähän puhuttiin ton Jyväskylän Jennan kanssa sitten. Puhuttiin pitkäkki pätkä, koska hänellä tietysti oli John Landiksen elokuva Hirviöt hyllyssä. Ja tää vittu kirppikseltä löydy, mitä 3 euroa tai jotain. Ei todellakaan paha. Ja tässä on kyllä hieno, siis tää on John Landiksen kirjoittama kirja niin kun, kaikista niin kun, siis elokuvan hirviöistä, hänelle rakkaista jutuista. Ja tää on niin kun, siis enimmäkseen kuvakirja ja oikein hieno tämmönen kahvipöytä. Kahvipöytäkirja sitten tässä. Tässä on paljon klassista matskua ja totta kai nämä 80-luvun jutut on tietysti ne meikäläiselle ne tärkeimmät. Ai vitsi, täällä on hienoja kuvia kaiken puolin kyllä. Sitten hei, joku tämmönen horror films. Mulla ei mitään tietoa, mistä mä oon tämmösen saanut. Joku tämmönen. Ja tääkin on vähän sama kuin toi äskönen, paitsi että tämä on vähän ehkä ohuempi ja keskittyy nimenomaan varmaan vähän uudempiin filmeihin. Kyllä, hyvää matskua. Siis, tämä on ollut mun hyllyssä varmaan vaikka kuinka kauan. Mä en muista. Mä varmaan joskus olen lukenut, mutta siis en muista. En osaa sanoa sitä enempää, joten tämän ohjelman puitteissa mennään ohi. Film Posters Horror. Tää oli hyvä. Tässä on siis niinku vittu hyytävä. Siis niinku vittu, jos mä löydän sen niinku, voi jumalauta niinku. Ensinnäkin, joo hei, Alienin puolalainen juliste. Opci. Oi vittu, kun on siisti. Ihan sikahieno. Ja muutenkin tässä on näitä puolalaisia julisteita. No onhan tässä nyt Aliens. Tää mulla muuten on tuolla julisteessa. Tää Reissue poster. Mutta se mikä on tästä jäänyt eli siis tässähän ei sen kummempaa sisältöä ole kuin näitä niin kuin, tiedätkö, movie postersseja. Mutta mä näytän tämän yhden. Tämä on niin kuin, jäänyt todellakin vahvasti mieleen. Tämä olisi, niin kuin, olisi varmasti mennyt 20-luvulla kattoon. Niin kuin. Sääkeli, missähän se on? Löydy nyt! Vittujen kevät. Se ei. Joo, niin juu. Oli heti eilen. Nosferatu. Ihan sikasiisti juliste niinku siis. Jotenkin niinku. Tää vetoo mun. Just tämmönen vähän niinku naivistinen ja mutta niinku silti jotenkin niinku tosi fucking creepy. Kato nyt. Malauta. Niin mieti, tämmönen ollut 1922 jossain niinku tiedätkö elokuvateatterin siinä edessä. Niin mä olisin ainakin mennyt katsomaan. Oh shit. Mun täytyy nähdä toi. Sitten hei, klassikko, John McCarthy, Splatter Movies, Breaking the Last Taboo on the Screen. Eli siis klassikko teos. Tämä on mun mielestä, onko tämä 80-luvun puolella kirjoitettu kirja? Niin kuin Splatteri Vilmeistä. 84. Joo, eli siis alan tämmöisiä perusteoksia. Olen lukenut, mutta valitettavasti tästä on todella pitkä aika. Mutta niin kuin 84 vuoteen asti täällä on sitten näitä Texas Chainsaw Massacre ja Cronenbergin ensimmäisen Friday the 13th. Ja Alien on kyllä, että siinä on tietoa. Mutta en osaa en sen kummempaa arvostelua, koska en muista tosta sitten niin kuin juuri mitään. Ja samat sanat mä sanon tästä, cult mix film, flicks and trash picks. Oon lukenut kyllä, täällä on vähän niin kuin erilaiset kriteerit tässä niin kuin näissä elokuvissa, mutta jälleen kerran mä en osaa nyt sanoa. Ja video on kohta jo 20 minuuttia, niin eipä jäädä takertumaan tämmöisiin asioihin. Sitten hei, taas vähän ei-elokuva-asiaa. Hei, tää on sika hyvä. Juho Kuorikoski, sinivalkoinen pelikirja, Suomen pelialan 2014 vuosikirja. Tää on ihan sika mahtava. Eli siis kaikki suomalaiset pelit, mitä on ikinä tehty, siis 2014 asti. Mä ostin tän silloin, kun mä olin se frakki, mä olin frakissa töissä, niin tehtiin Gladiator Bastards mobiilipeli, niin tämä oli pakko sitten hommata sitä. Ja olen lukenut tämän, mutta en nyt ole läheskään kyllä niin pelannut edes murto-osaa. Enemmänkin ehkä tuttuja oli nämä suomalaiset, Commodore 64. Nämä niin kuin, tiedätkö, 80- ja 90-luvun alun filmpelit. Mutta niin kuin, hei, tosi hyvä kirja. Tämä on antoisa ja siis humori, siis sellainen niin kuin mukavasti kirjoitettu. Ja mun mielestä Juho
Juho Kuorikoskella taisi olla YouTube-kanavakin kyllä, niin kuin, missä se arvosteli noita pelejä, mutta en osaa sen enempää sanoa. Sitten back to the basics. Eaten Alive. Years later. Italian Cannibal and Zombie Movies. Tää taisi olla kesällä, kun mä luin tää. Tänkin ostin tuota harvinaisten filmimyyntipalstalta. Ja tässä on siis kaikki italialaiset zombie- ja kannibaalielokuvat, mitä on tehty koskaan. Niitähän nyt ei viime aikoina kauheasti tehty, joten tää on edelleenkin aika, niin kuin siis ajankohtainen filmikirja. Filmikirja, niin. Joo, hyvä. Tässä on haastatteluja, arvosteluja ja niin kuin kaikki todellakin niin kuin käsittää. Mukaan lukien myös se alkuasukasfilmi, missä on näitä Neandertalin ihmisiä, eli siis Master of the World vuodelta 1983. Että niinkin harvinaisia filmejä on tähän poimittu sitten. Sitten on Clive Barker's Verenkirjat. Eli tässä on toi Candyman. Oliko tässä ykkösessä se Candyman? Verenkirja. Keskiyön lihajuna. Supatus ja Jack, siitä ei ottanut leffa. Mut en nyt muista, oliko tässä Candyman, mutta niinku Cabal. Candyman tai Cabal, jompikumpi taisi olla tässä Verenkirjat ykkösessä. Mä oon muistaakseni lukenut nämä kaikki Verenkirjat, mutta tää on ainoa, mikä mulla on. Tää ykköskirja on hyllyssä. No, tää on ihan sikapaskassa kunnossa. No, tähän mä tämmöisellä teen niinku oikeesti, come on. Ei sitä kaikkea pidä säilyttää, pitäis. Mutta sitten on ihan sika hyvä, tää ainakin säilyy. Pyrkölö, toisiksi viimeinen kirja. Bronson's Loose, The Making of Death Wish Films. Kyllä, kyllä. Kattokaa nyt siinä, Bronsoni, Paul Talbot. Ja siis oikein hyvä kirja. Eli siis tässä niinku keskitytään vaan niinku Death Wish-elokuvien tekemiseen. Eli tässä on niinku taustaa Cannon Groupista ja Bronsonista, mutta sitten kun ne tekee Death Wishia, ja tässä oli se hauska anekdootti se, että niinku kun Michael Winneri meni MPA:lle, kun MPA antoi Death Wish 3:lle niinku X-ratingin, ja että sitten meni, että niin mikä vittu se syy tässä on nyt sitten, saatana paskahousut, vitu kusinaamat, niin MPA sanoi, että vittu kun sun leffassa tapetaan niin paljon ihmisiä. Ah jaa, really? Okei, okay, seuraavana päivänä se tulee takaisin siitä. Hei, mulla on tässä filmikela Rambo 2. Te annoitte tälle R-ratingin, mutta hei, mä laskin nää. Tässä ammutaan paljon enemmän tässä Rambo 2:ssa ihmisiä kuin mun leffassa. Ellette te tietysti pidä, että vietnamilaiset ei ole ihmisiä. No, ilmeisesti tällä tempauksella sitten Michael Winneri sai elokuvansa elokuvallisin leikkaamattomana sitten R-ratingin. Mutta joo, hieno kirja, oikein hyvä. Ja tästä on se toinenkin kirja. Sitä mä en ole lukenut, sitä mulla ei ole, mutta siis Bronson is Loose Again, vai mikä se on. Mutta niin kuin ilman muuta se pitäisi kyllä hommata. Pistäkää kommenttikenttä. Siellä on varmaan moni, joka on sen lukenut, niin pistäkää mulle information, että kannattaako se ottaa. Totta kai se kannattaa ottaa, perkelee. Pirulauta sentäs. Ja viimeinen kirja, hei, tää on oikeesti todella rakas opus. Tän mä oon lukenut vaikka kuinka monta kertaa. Siis ihan niin kuin, tiedätkö, lapsena lainannut kirjastosta ja sitten lopulta ostin tän kaverilta. Siis niin kuin Harto Hännisen ja Marko Latvasen Verikekkerit, kauhun käsikirja. 90-luvun alussa julkaistu kirja. Tää on, huomaatte, tää on aika kulahtanut tää mun versio tästä, mutta se johtuu ihan siitä vaan, että tää on ollut niin pirun kovassa käytössä. Eli 92, kun tää on julkaistu sitten. Joo, Helsingissä 92, talven viimeinkin loppuessa. 92 vuonna sitten talvi viimeinkin loppui Helsingissä ja he saivat sitten esipuheensa valmiiksi, koska tää on hieno teos. Hyvin kirjoitettu ja oikein asiantuntevaa tekstiä. Siis ihan niin kuin joka kauhufilmin saralta. Ja tää oli aikanaan tosi iso kulttuuriteko, koska ei tämmöistä kirjaa oo oikeesti Suomessa niin kuin ainakaan tässä mittakaavassa tehty. Niin siis oikein upea suoritus jätkiltä sitten tämä kirja kyllä. Että niin kuin suosittelen, jos hakekaa kirjastosta, varmaan löytyy, niin suosittelen oikein. Tästä mun mielestä on toinen laitoskin sitten, mutta niin kuin tää on ihan se ensimmäinen kyllä. Niin kuin, fucking ei, täydet jotain, 10 pistettä ja papukaija merkki. Semmonen jakso tällä kertaa, tulipas tästä pitkä, 24 minuuttia on nyt purkissa. Huhhuh. Mutta niin kuin, mä nyt ajattelin, että käydään nyt kerralla tää kirjahylly läpi, koska näistä mä en nyt ikinä juuri pääse muuten puhuun, niin hey, come on. No, olihan siinä nyt paljon asiaa sitten. Ja tosiaan mä suosittelen Verikekkeriä ja Bronson is Loosea ja sinivalkoista pelikirjaa, että siinä on ainakin semmoista kamaa, mitä
kannattaa tutustua. Ne on ei kun Bronson is Loose ei ole suomen kirja, mutta suomen kielellä, mutta sinivalkoinen pelikirja ja verikekkerit on. Ja over and out. Siinä nämä kaikki tällä kertaa. Pistäkää, jos tuli mieleen jotain kommentoitavaa näistä kirjoista, niin pistä kommenttia. Ja hei, aina, kuten aina, pistä peukku ja todellakin tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut kanavaa. Mä teen huomenna taas uuden joulukalenterin ja huomenna sitten tule kans ruudun ääreen sitten. Ja hei, tänään illalla niin muistahan, että viimeinen partiopoika alkaa klo 21. Reikä Subteiveltä, niin Jape Leffalukin kanssa sitten puhutaan sitten vähän, tai yhteiskatsellaan se teidän kanssa ja puhutaan sitten vähän viimeinen partiopoika-asia, joten tulehan illalla, tai jos katselit tämän joku toinen päivä, niin mä puhun siis niinku sunnuntai-illasta, niin sunnuntai 13.12.2020. Tähän nopeasti kyllä vanhenee nämä YouTube-videot, että ne ei ole enää ajankohtaisia. Joten halusin vaan selventää, että jos ihmettelet, että missähän videossa tämä ei vuonna 2035, että ei mitään helvettiä, ei Subteiveltä tuu tänään viimeistä partia. No. Semmosta. Moro! Hyvää päivänjatkoa.